Halusin järjestää syntymäpäivät kansalaisten keskuudessa ja järjestää hyväntekeväisyystapahtuman nuorten aikuisten verisyöpäosaston potilaiden hyväksi. Me haluamme nyt yrittää pieneltä osaltamme auttaa niitä, jotka on suurissa vaikeuksissa siellä osastolla ja kerätä sitä rahaa. Olen todella tyytyväinen siihen, että viime joulukuussa 4 vuoden työn jälkeen niin tuolle Itämerelle saatiin oma momentti EU-budjettiin. Ja nyt se mahdollistaa sen, että me todella voidaan pelastaa tuo Itämeri. Oli hienoa järjestää nämä syntymäpäivät tuolla kadulla ja nähdä, kuinka halukkaita ihmiset olivat antamaan jonkun verran rahaa osaston hyväksi. Ja olen toivonut, että syntymäpäivänä, niin jos joku haluaa minua jotenkin muistaa, niin muistamiset ohjataan suoraan 015 kummien tilille ja sitä kautta ne tulevat lyhentämättömänä potilaiden hyödyksi.